Outoa kuvata puhelimella ultrawidella, kun mä en yhtään tiedä mikä linssi. Mulla ei ole mitään tietoa mikä linssi, mutta mulla on melkein. Musta tuntuu, että se on tää keskimmäinen, mihin mä katsoin, että se on ultra, koska se näyttää vähän ultralta. Ja pääkamera on sitten ylin. Mut tää on siis vaan tämmönen pikku kännykkävlogi. Testi. Mä teen nyt. 4K Ultrawide ja GorillaPod. Outo setti. Jotenkin mun vasen käsi ei jaksa. Ja nyt tätä tänne ylös, niin sit taas oikea jaksaa. Sekin voi johtua siitä, että mä silloin jos kuvasin vasemmalla niin paljon, että mulla varmaan täältä mennyt joku tietkä siitä, niin huonosti mennyt. Ultra wide.